Terve! Me ollaan täällä metsässä juttelemassa Arton kanssa. Kerro, kuka sä oot? Mä oon Arto Kellokoski ja mä oon Kipinällä Agile coachina. Ja oon ollut tässä Kipinässä mukana kohta vuoden. Mitäs siitä? Pitkä tausta Scrummarina ja Scrum Masterina ja Agile coachina viimeiset 8 vuotta ja sitä ennen pitkä tämmönen DevOps-historia. On tehnyt vähän kaikenlaista, mutta monipuolisesti ja nyt on nauttinut pitkään tosiaan tämmöisestä niin kuin ketteryyden mukana olemisessa ja niitä sitten hyödyntämässä. Et tällä nimikkeellä, mutta se voi aina sitten sisällöltään vähän yllättää, että mitä sieltä tulee niin kun menee Scrummariksi tai Agile coachiksi. Kyllä siinä on monesti saa selvittää, että se mistä mä ehkä tykkään itse siinä roolissa, että mä tykkään muutenkin kiinnostunut tavallaan semmoisten kokonaisuuksien ja ihmisten ja tiimien välisestä niin kuin vuorovaikutuksesta ja miten ne sitten soljuu silleen yhteen. Niin kyllä se, etenkin jos on vähän silleen, että kaikki ei ole aina ihan täydellisesti, niin kyllähän siinä sitten tulee niin kuin monesta kulmasta, mutta mä tykkään miettiä ja ratkoa asioita silleen holistisesti. Ja kyllähän se tarkoittaa sitten semmoista niin kuin hyvin niin kuin paljon ihmisten kanssa kanssakäymistä ja asioiden selvittämistä, mutta se on kivaa työtä ja sitten jos pääsee vaan aina sitten mukaan, jos löytää sitten jotain hyödyllistä silleen, että pystyy auttamaan asiakasta, niin oli se sitten tiimi tai ihan vaan yksilövalmennus tai muuta hankkeessa, niin tai jossain osassa organisaatiota, niin kyllä se on tosi niin kuin siitä tulee hyvä fiilis sitten ja se antaa paljon, kun saa semmoisia ihan pieniäkin voittoja. Eikö se ole vähän niin kuin, että se organisaatio saisi, niin kuin, kun on hyvä coachi, niin saa niin kuin eväät oppia. Joo. Kun softaa tehdään, niin sehän on pelkkää, mutta isolta osin kommunikaatiota. Joo. Niin sit niinku siinä kaikki on niinku uuden äärellä. Kyllä, se on ihan totta. Ja se tosiaan se, että miten saada sitä kommunikaatiota ja asioiden läpinäkyvyyttä parannettua, niin se on aina tosi avainasemassa ja ymmärtää, että mitkä osat vaikuttaa mihinkin. Niin. Just näin. Niin. Ne voi olla hyvin pieniä tai sitten ne voi olla hyvin laajojakin kokonaisuuksia. Mitä siellä sitten pitää. Mut kyllä se niinku sitten nyt tälläkin hetkellä olen sellainen niinku puoleksi Scrum Masterina ja puoleksi Agile coachina. Että mä koen ne silleen, itse lähestyn niitä aika silleen dualistisina rooleina, että tiimit harvemmin toimii tyhjiössä niin kuin yksin, niin se on tosi tärkeää, että sit niin kuin oli se mikä tiimi tahansa, softa-tiimi, ei se tarvitse olla ohjelmistotiimikään, niin kyllähän se on tosi tärkeää, että se läpinäkyvyys siitä niin kuin ympäristöstä ja ketkä on sit avainasemassa missäkin, niin on tärkeää. Ja sitten toki niin kuin kehittää sen tiimin toimintaa ja sparrata sitä paremmaksi, että koko ajan miettiä olla silleen kartalla, että miten tiimi voi ja mitä voisi niinku seuraavaksi miettiä, että miten saisi sen toimia paremmin. Että mä aina lähestyn hyvin silleen ihmislähtöisesti siihen tekemiseen, että